Täällä olisi nyt pari nykypäivän gladiatorin irvikuvaa. Kokki ja kokin apulainen, Patrik ja Lari. Irvikuva 1, irvikuva 2 ja kiehuvaa vettä. Kuppeja, joihin on asetettu tämmösiä niin kuin ehkäisyvälineiden tapaisia kalvoja. Joo, tähän on tämmösiä kahvikuppi, 4 minuutin 20 sekunnin kahvikuppi muni. Ota kananmunat sieltä. Joo. Rikon näihin kaikkiin kuppeihin kananmuna. En munaa. Mä olen ripatellut sinne pohjalle ja suola on niin mainita. Ethän ole. Ja mä ripottelen tähän päälle. Kato. Unohdin vaan mainita asiasta. Au! Jee. Yeah. Toivottavasti ei nyt mennä kuorta sinne. Ei, ja olisi hyvä, siis tietenkin tässä unohdin sullekin mainita, että olisi todella todella mukavaa, jos toi jäisi ehjäksi toi keltuaine. Kuule, mä teen nyt ihan parhaani tässä. Tai siis se olisi vähän niin kuin ehtona tälle hommalle. Hajosko ne? Ei hajonnut, mä vaan nimenomaan haluaisin korostaa sitä asiaa. Toi tommosen johonkin reunaan lyöminen yleensä mennään edesauttaa sen keltuaisen hajoamista. Töttörää. Vähän meni kuorta nyt sinne. Tuottaja syö se. Cheat. Peppa. Mikä toi pulluääni on? Oikeesti. Nää on siis ihan kananmunia, ei lokin tai pulunmunia. Tryffeliöljy. Aloittelijan virhe sanoi joku. Katsoi ja kommentoi. Hyvä. Se on varmaan kun lopettelija sit sen jätkä. Sä oot ihan finaalis. Sinä juuri. Et mitä noi aloittelijat tuon noi? Tulkaa tänne kalkkiviivoille katsomaan. Täällä mennään kovaa. No niin, sitten. Tiukka nyytti. Ugh. Siellä ei niinku ilmaa pitäisi olla. Sitten otat tommonen pussin sulkija ja siihen. Jee jee! Ja sama juttu sitten vaan toistetaan tässä. Niin monta kuin on ruokailijaa, niin olisi syytä olla noita kuppeja. Myös kuppeja, kuten myös varmuusvälineitä ja sulkijoita. Kaikkia. Tähän varmaan voisi käyttää tämmöstä mikä tää nyt on? Paistinarru tai pyykkipoika tai joku, kaikki käy. Riippuu missä olet, jos olet maalla, niin sulla on ihan sikan pyykkipoikia. Koska sä kuivaat sun pyykit ulkona. Niin kuivaat. Pikku tryffeliöljy sinne pohjalle taas. Vittu mikä aloittelija vielä. Niin mä. Sitten suola. Ruokalusikallinen serviettikkaa. Joo, siis se oli suola, se oli hyvä, hyppysellinen. Tuttuun tyyliin. Sitten mä otan tästä salattisipulin. Vähän tuosta ohutta puoli rengasta taas tuttuun tyyliin tämmöisen aavistuksen hämärässä asennossa. Miten puhut siitä asennosta koko ajan? Tää jotenkin turhauttaa. Kyllä älkääkin harmittaa, kun teette tää tosi kivaa jossain huonossa asennossa. Niin. Oletan, että pitää sekoittaa tätä. Joo, sun pitää sekoittaa sitä. Ja aika harvoin kielletään sekoittaa. Sit heitä sinne semmonen tömpsy ruskeat sokerit. Se sekoittuu sit etikkaa ja tekee ihania asioita tälle sipulille. Onks toi tömpsy? Laita toinen tommonen tömpsy. Eli sä laitoit varmaankin semmosen puolekkaan teeluun sipulisen. Sormustimellisen. Niin laitetaan 3 sormusta sinne. Ja noin. Pippuri. Nyt on reippaasti kyllä. Niin joo. Sitten on korianteri siementä. Mhm. Haisee vähän jollekin puhdistusaineelle. Pari sormusta. Sitten aina yleensä nää ripotellaan niinku päällä, mutta pieni mantelilastu on tosi tosi ohutta. Tää oikeesti imee aika paljon makuja. Se on kiva juttu. Onks tää niinku silleen pähkinöiden riisi? On. Sä voit aloittaa sillä aikaa ton kirsikkatomaattiin. Ihan tommosen puolettamisoperaatio. Sinne sipulien päälle vaan. Okay, otan taas tätä vanhaa ystävämme Kiinan kaalia tästä tämmösen. Sitä saa olla semmonen kourallinen per 2 syöjää. Eli niinku. Eli meille saisi olla vähän enemmän oikeastaan. Nimeähän oli 3 kananmunaa, mutta yksi oli vaan varmaan vuoksi. Mä oon tosta pari vielä.
viitta silleen, että siinä ruokaloo piisaa silleen. Että on oltu ruoka-aikaa himassa. Kyllä. Onks toi ok? Oh. Yks suuhun. Ja sitten mä pistän tuohon kaalin päälle vähän suolaa, niin se alkaa vähän se puristaa sen tuohon, niin se alkaa vähän pehmittää sitä suola. Nyt on tällaisia erikoisia juttuja, mitä... No niin, kun hapakaalia noinkin tehdään aina suolaa. Niin, mutta siis mä olin sanomassa, että varmasti teidän katsojat on vaikea mieltää, niin kuin, mitä vittua, miksi mä laitan tänne suolaa ja puristelen tätä, että tässä on mitään järkeä. Mut... Niin, kun sä oot päässyt maistamaan niitä lopputuloksia, niin sä oot aika usein ollut sellainen. Ei toi jätkä, ei toi ihan niin ujalla ole kuin miltä se vaikuttaa. Kyllä noissa on jotain pointtia noissa tonkin äijän jutuissa. Kyllä. Tietty kaiken voi tuunaa niin kuin, tai jättää jotain vaiheet pois. Niin kuin, että ruokia on niin monta kuin on ruoalla. No jos sulla on keitetty kananmuna, niin et sä voi tuunaa sitä silleen, että sä jätät se keittovaiheen pois. Että kyllä niin kuin rajansa kaikella. Sä voit syödä sen tästä näin. Et ei toi niin kuin toimi. Hei! Nyt näyttää hyvältä. Onko sulla kello valmiina? 4 minuuttia 20 sekuntia. Laitaks mä ne eka sinne? Yes. Hiljaa lasket ne sinne. Ja ehkä nyt se kiehuu aika kovaa, niin tiputetaan se. Se jäähtyy kyllä, kun sä laitat ne kananmunat sinne, tietysti se liemi. Tiputellaan tosta vähän tota pois. No niin, 1, 2. Se ei kuulu kiehuun. 3. Aloita. Noin kovaa. Vaan tollaan. Just nyt näyttää hyvältä. Hymyillään. Ei siis niin vesi, joo. Okay. Kyllä mekin hymyillään. Kyllä mua vähän hymyilyttää kyllä. Tää tuntuu jotenkin niin kuin melko absurdittavalta tehdä kananmunaa kyllä. Niin se onkin. Siis silleen, kerran sä typerä monimutkainen, mut lopputulos on fantastinen. Sillä väliin voidaan ottaa vähän huikkaa. Otetaan vähän Murphyä Irlannista. Käsittääkseni Irlannissa valmistaa kananmunaa aina näin. Suolainen kinkku, niin me katsoin tuonne paahteisen maltainen. Stautti voi olla oikein, niin kuin, oikein ystävällinen tätä kohtaa. Ui! No, musti hakee sen sieltä sitten. Okei, sekoitellaan tuosta vähän tuota sipuli-tomaattisysteemiin. Aika törkeä. Voinko mä näyttää tulee... tällaista tuolta niin kuin puolesta välistä? Voit sä varmasti. Meneekö se pilalla? No niin, kameramies on valmiina. On mennään melko törkeen näköinen. Okei, sit. Sekoitetaan tänne ihan lopuksi sitten noin muut mausteet, mutta sä voisit tässä välissä niin naapasta sillä sahalaitaisella veitsellä pari semmoista kliffaa siivuu siitä leivästä. Tää voidaan... Pannaanko niinku rustiikkista slicea vai enemmän sellaista niinku artesaanihenkistä? Kyllä mä lähtisin ehkä enemmän nyt sinne semmoiseen niin käsityöläisosastolle. Niin kuin. Leipä ikään kuin lentää lautaselle. Oliko tarpeeksi? Mä laitoin sen tolleen vähän rustiikin. Aika rustiikisesti sanoisinpä jopa. Sitten normaalisti aina Italiassa on toi systeemi, että paahdetaan leipää, sitten paahtumista pintaa. Hiplataan tuolla valkosipulin kynnällä, mutta tää on sen verran kovaa tää reuna. Mä vähän täältä hienon. Ihan puolitettu valkosivulla kynttä tähän. Tehdäänkö me vielä se kolmannen? Tehdään nyt kaksi, se on vaan varalla se yksi. Mä oon tehty vissiin tää temppu ennenkin jollekin grillatulle leivälle. Sitten voiko parmigianoa käyttää ennakkoon? Kyllä sä voit tohon leivän päälle heittää sen se pieni. Tehdään silleen niinku kerroksittain tätä hommaa. Ja mä heitän vähän revin tuota kinkkuukin sinne vähän jo. Tää nyt taas kyllä tää homma. Eikö sä teet taas ton tolleen mossetyylleen? Kato, vedä se niinku nyt. Eikö tää nyt oikein? Kapeempi pää itteespäin, et sä otat sieltä kanttipalasta kiinni. Tää on käyty läpi tää oma. Ja nyt! Ja vedät sinne. No niin! Ihan samanlaista tulee kuin äsken. Kyllä tää on vähän kevyemmin näytti menevä. Et sanokaa niinku... Sit vähän kinkkuu tänne. Hän just näet niinku kokkijuttuja vaan. Et hitto, jos sut nähtäis joskus telkkarissa vääntää toisinpäin, että sä et ikinä kehtäis mennä Hans Välimäen kanssa enää kaljalle. Ei kyllä. Sit baby pinaatin lehtii. Pahimmat, isoimmat stemmit tosta pois. Hei! Mitä? Sä mokasit! 4.50. Huh. Okei. Okay. Sit sinne kuppeihin takas. Vittu, älä huuda noin kovaa. Noin. Yes.
unohdin jo, että mikä oli se tuottaja, missä oli se, mikä väri. Täällä on niinku, tää vielä vähän tälleen raakaa ikään kuin. Se tai vetäytyy, siis, kato siinä. Ei raakaa, vaan siis tuollaista. No toisaalta se on 4 minuutin muna. Tai nyt se on liki 5 minuutin kyllä. Mm. 30 sekuntia meni yli. Tosi pahoillani. Ei mitään, se saa siinä jokuisen minuutin. Vetäytyy. Availe ne vaan. Jälkikypsyä siis. Availe vaan ne nyytit sinne. Vähän sitä kelmoa voit kyllä availla auki. Saanko mä availla mun nyytit? Kyllä. No jätetään vähän vielä siihen. Aika hauskan näköisiä. No suola oli hyvä. Sitten mulla oli nää pinjan siemenet täällä. Mitä vähän väliin vähän sitä jo. GoPro näytetään vähän. Mun mielestä avattuu. Sittenhän herkkukukkaro. Tai tommonen. Käytä jotain siistimpiä sanoja. Herkkukukkaro on ihan tollanen niinku silleen kuulostaa. No herkkuhaarukka on tuolla Arabiassa. Niin mä tämän. Ensimmäinen tämmönen ruusun tai tulppaanin muotoinen muna on tänne saatu nyt jo lautaselle ja tuolta tulee toinen. Joo, niin kuin tässä syytä odottaa muutama minuuttia, että näistä tulee sen lämpösiä, mutta pystyy koskettelemaan ja sitten toi vetäytyy toi muoto, niin siitä tulee toi tommonen, joo, kukkea. Se on se kelmo, se vetäytyy siitä painetkin. Siellä on sydän ja kohta varmaan mehiläiset tulee. Ja sitten tätä pikasuhattua kiinakaali, no ei se monta minuuttia mene. Tää olisi niinku, siis noin tommonen pika, ei se hapankaali, mutta nopein pikapitkin. Oletan, että laitan tätä tuohon. Joo, tunnin päästä ihan taivaalle. Joo, lisää vaan sitä. Sitten tosta pari ihanaa pinaatin lehteä tuohon. Noin. Loput kinkut repii tuohon päälle ja suuhun. Ja sitten vähän pippuria päälle ja pikkusormisuolat ja siihen. Sorsu. Ja ehkä pikkupinia siemenet vielä. No niin, katsotaan. Tökätään kukan siemenkota rikki ja ai että. Nähdään kuinka keltsi. Se on maailman paras. Maailman paras kastike löytyy. Siemenet leviää. Keltuainen. Keltuainen. It's the best. Nyt vaikka ei tää näy, niin täällä on tosiaan siis se leipä edelleen pohjalla. Se on siellä jossain alla ja se tuo tähän vähän tämän tämmösen niinku alustan, millä tätä. Et siinä kun osuu ja siihen, niin kuin mulla kävi täällä hyvä tsäkä, niin siitä on kiva sitten. Oh yeah. On kyllä tosi hyvä. No niinpä. Ei varmaan viitti tällaisessa perheohjelmassa sanoa nyt, että ihan niinku virallisin sanankäänteen, että kuinka väärässä se tryffeliöljy jätkä onkaan. Tosi väärässä. Se on todella. Siis tosi väärässä. Se on niin väärässä. Kun mä teen tätä himassa, niin voi olla, että mä ehkä vaan keitän sen munan ihan niinku rekusti. Niin, se on erilainen. No niin, tietysti. No, mutta näitä tietää erilaista. Tommosia voi tehdä sitten, kun se, missä oli niitä kuoria. Kalle ja Ritva tulee kylään, niin toi on vähän tuonne niin näyttävän näköinen. Kuka? Kalle ja Ritva? No joo, kun sun kaveri. Erinomainen, mutta siis tää on nyt tämmönen niinku hyvät raaka-aineet, ei voi vaan niinku mennä pieleen. Voi. Hyvä leipä, hyvä kinkku, hyvin duunattu muna. Kala, mitä nää suolaisen kinkun ja parmesanin kanssa maittelit täällä. Kyllä. Tää on toi kinkun kaveri. Miksei. Ehkä ottaisin teitä jotain vähän vaaleampaa. Mutta erinomainen ollut kyllä. Nonetheless. Okei. Okay. Onks me nyt niinku lopetettu tää jakso taas tarpeeksi monta kertaa? Hei parallalle ja kukkuluuru. Hyvää kevättä.